Ja tässä tulee hieman lisätietoa Tampereen suuntaan jatkaville matkustajille. Eli poikkeuksellisesti Riihimäellä teidän tulee vaihtaa runkoa siten, että tuonne kulkusuuntaan nähden ensimmäisen rungon lisäksi tulee yksi uusi runko, eli se on jo meitä odottelemassa siellä. Ja teidän tulisi sinne siirtyä ja junahenkilökunta auttaa teitä sitten tarvittaessa. Kysyttehän meiltä myös lisätietoja. Kiitos. Mä